kukaan valittaa, että mä syön välillä pannusta ja kattilasta suora. No. Mulla jää lautahan tälle olkkariin. Joo. Sä oot hyvä mies. Mutta Virossa onkin semmoinen sanonta, että parempi hyvä mies kuin huono nainen. Morjesta ja tervetuloa taas kanavalle. Tänään olisi faniposti esittely video. Mä olen tää posti avannut jo, siis ottanut vaan kirjeen ulos ja kattonut vähän mitä siellä kirjoitetaan. Mutta muuten en ole melkein niin kuin koskenut. Mutta ennen sitä halusin kertoa teille, että Kokkolassa on tänään voimaiskisat Battle of the Strongest Team. Bots-kisat, eli siellä on sitten 11 joukkuetta. Joukkuessa on sitten näin, että yksi nainen, yksi olisiko ollut alle 105 tai alle 110 kiloa voimamies, ja sitten raskas sarja voimamies, ja sitten niitä välissä on kisat. Tästä just livenä kattelee niitäkin. Illalla on sitten Las Vegasissa maailmanennätysyritys maastavetossa. Siellä on sitten, mä pitän peukkuja virolaiselle Rauno Heinlälle, ja sitten on siellä venäläinen Ivan Makarov ja englantilainen Graham Hicks yrittää maailmanennätystä. Tietenkin siellä on muitakin vielä, kuka yrittää, mutta ne on semmoiset, kuka melkein ehkä voisi tehdäkin, niin itse en usko kuitenkin, että siellä tulee rikkomaan kuka ennätystä, mutta se on kuitenkin mahdollisuus on. No se siitä, miten mun treenit on mennyt tämä viikko. Itse asiassa mitä erityistä, 370 kilo maastaveto, tai sori, merimieskävely tekin. Se rupesi jo tuntumaan siinä selässäkin, että siinä on paino, polvi kesti kuitenkin. 280 vetin maastaveto, ilman mitä pukuja, ja siitä en ottanut video. Ja tukki olen tehnyt 135 kiloa. Tukki on vähän hankala, koska se on semmoinen isompi. 13-tuumainen tukki, niin eilen kokeilin 120 kilolla semmoisia nopeita, teräviä, ja pienemmällä tukilla on siinä ihan hirveä ero. Pienemmällä on mulla paljon helpompi, mä saan käyttää jalkoja, mutta täytyy sanoa, että mä en muista, 6-7 sarjaa eilen, kakkosia, ja siinä viimeiset sarjat siinä rupesi polvi jo pettämään. Se oli vähän huono. Mutta joo, se siitä. Se siitä voimamiesjutusta tämän viikon aikana. Katsotaan, mitä tästä löytyy. Eli Mika Tiirikainen lähettänyt tämä posti. Niin. Mitä tässä löytyy? No katsotaan ensiksi tämä kirja. Mun mielestä tämä oli, jos mä viimeksi lukesin, niin tätä saa julkaista, jos haluat. No niin, ja päivä, Gunnar ja Miksu, te olette, mitä olette jaksellut? Miksu, miten olet jaksanut? Missä? En tiedä, Mika kysyy, että miten olette jaksellut? Ootko muistanut olla kiltisti? Minä olen. Joo. Niin, ollaan kiltisti oltu. Hyviä videoita olette jaksanut tehdä, kiitoksia. Gunnar, kova kalamies, niin siitä se ajatus lähti. Kaapista mulla löytyy vieheitä ja uistinta, niin saa Gunnar testata. Oletko? Ei. Solekko palataan. Mitä tarkoittaa solekko palataan? Mitä? Solekko palataan. Mitä? Joo, terveisin Mika Kemistä. Joo, tässä on sitten uistin. Sitten mitä täällä vielä on? Sitten on koirille luita, kissolle jotain luita, tai luita, näitä mikä tää on, niin mulla olisi täällä muutama kissa heti. No, meistä ne nukkuu kylläkin. No joo, heti meni. Toinenkin nukkunut, näin mä viitte. Toinen ainakin syö. Mitä täällä vielä on? Mikä tää mahtoo olla? Siis... magneetteja, joo. Tommosia.
Joo, tommosia magneetteja. Joo. Aika koviakin muuten. Suklaata. Tää menee heti käyttö, koska mä tiedän, että mä oon syönyt tätä aikaisemmin, niin tää on hyvä suklaa, mä tykkään tästä. Makeissekoitus puilosta. Oho. No joo. Syö. Siis niistä johtoista on aina pula. Vaikka niitä on meillä talossa, mä en tiedä kuin monta, niin aina on näin, että missä on lisä, missä on lisä. Koska mulla on kaksi akkupankki, mikki, se vastaanottaja, lähettäjät, kaksi kappaletta, plus tää kamera itse täytyy lataa. Sitten meillä on 1, 2, 3, 4, vähintään 4 puhelinta. Näin yksi akkupankki on vielä. Ja sitten mulla on niitä gimbaleja, juttuja, droneet. Tiedäks, välillä on niinku monta laitetta täytyy laittaa samaan aikaan lataamaan, niin sitten niitä puuttuu aina. Niin. Niillä saa varmaan ahvenia. Aika hyvin. Oho. Mikä tässä on vielä? Tässä on kyllä aika paljon niitä kalajuttuja. Niitä on täällä 1, 2, 3. Mä en tiedä, mikä tää mahtaa olla. Oho. Joku tommonenkin. Niin. Sitten on joku tommonen, joka toi paina aika reilusti. Mä en edes tiedä, mitä sillä kalastellaan. Sä haluat vielä lisää vai? Näköjään kissa tykkää näistä. Oho. Ootas nyt hetki. Ihan hetki. Noniin, kato. Kiskis, tule. Noniin, mene, mene. No. Hupa bubba. Ja sitten on vielä joku uistin, että siinä on itse asiassa täytyy sanoa, että mä uskon, että tähän on pistetty aika paljon rahaa kiinni. Että isot kiitokset sulle, Mika Tiirikkainen. Tuommoinen faniposti-esittely tänään, niin Mika on meille aikaisemminkin lähettänyt erilaisia tavaroita. Muistaakseni hän lähetti meille niitä säilykkeitä, eikö ollut Miksu? Joo, että isot kiitokset, hän on meille varmaan 2 kertaa aikaisemmin lähettänyt, vähintään 2 kertaa aikaisemmin lähettänyt faniposti, niin isot kiitokset sulle. Ei mitään, tämä video oli varmaan tässä, niin me jatketaan seuraava video parissa, se on Mai.